Mikä pieni B, mikä pieni C, mikä pieni D. Iso A-veli. Ai. Leo boy. Okei, Helsinki, me ollaan tultu pitää hauskaa. Anteeks tää tullut pitää hauskaa? Sitten tehdään silleen, kun mä huudan, et missä, niin teistä joka ikinen huutaa arees, okei? Missä? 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 Sit sanoo mitä sanoo kovempaa sanoo. Kovempaa sanoo. Nyt ne kaikki haluu joka kaupungissa. Nätit tytöt haluu. Nyt ne kaikki haluu.